Olen Lauri Kattelus ja olen ehdolla kansanedustajaksi. Vanha viisaus kertoo, että hulluutta on tehdä sama asia uudelleen ja uudelleen kerta toisensa jälkeen ja odottaa kuitenkin eri lopputulosta. Suomi tarvitsee jotain täysin uutta. Talous ei kasva rajoituksilla ja kielloilla, vaan uudet asiat mahdollistamalla. Hölmöyksien purkaminen sääntelystä ja työmarkkinoiden joustot auttavat taloutta kasvamaan. Täytyy olla sellainen rohkean utelias kaikkea uutta kohtaan. Talous on tärkeä, mutta ei kaikkein tärkein. Vaikeana aikana päättäjiltä vaaditaan vahvaa sosiaalista omatuntoa. Autetaan niitä, jotka eivät itse pysty itseään auttamaan. En usko, että samat ihmiset, jotka tämän maan ongelmat ovat rakentaneet, pystyvät ne ratkaisemaan. Siksi eduskuntaan tarvitaan kokonaan uusi sukupolvi. Nyt on meidän vuoro.